Mua vastaan tulee Marko Tani. Itse on ainakin semmoinen käsitys, että olisi mattokaveri. Tosin en tiedä, mitä nyt Tani on treenailu, että saa nähdä. Mulle käy ihan missä vaan, mihin alueelle vaan mennään. Matsin ennakkoasetelmat veikkaan, että pystyssä ainakin on mulle. Ja mattoakin on tullut treenailtua, eli ei mulla siellä mitään hätää tule olemaan, mutta veikkaan, että pystyottelu tulee olemaan mun paikka. Matsi tulee päättymään viimeistään toisessa erässä tyrmäyksellä. Mä aion hakea pystyssä kovalla lyönnillä ja pistää Markon siinä untemaille tai sitten käydä kolauttamassa sitä ja viedä mattoon ja lopettaa matsin matossa. Luultavasti lyönneillä, mutta jos saa kaulasta kiinni, niin sit säädellään hapen kulkea. Markolle kertoisin semmoset terveiset, että kannattaa olla hyvässä kondiksessa, että kunto kestää ja pitää kädet ylhäällä.